Mitä vittua tossa lukee? No niin, ei mitään. Anna mennä vaan. Kyllä on muuten downforcea tolla siivellä. Tohon ei muuten riitä, että tulee sattu siemeniä. Kaveri käyttää hienosti koko alueen. Jaha, nyt on muuten renkaat ahtailla. Aika rehvakkaa ton soundikin tuossa kilpurissa. Tuo on kyllä rivalaite. Sopivasti mä päästin sille tuhmalle alueelle. Mutta nyt oli vielä sitten Ari. On kyllä perkeä. Pisteet erilaisuudessa. Onko siellä käyty off-roadia vähän sen? Ja ei, huomaat sen, että vesisade loppui sillä aikaa, kun me tunaroitiin tossa ja nyt aurinko paistaa! Taktinen viivittele. Sillä me osataan. Hei, pakotetaan toista kautta. No niin. Mä en uskalla sun kanssa tehdä fist pump. No niin, nyt Antoni Antti vetää oikein kunnolla! Uhuu, oli hyvä näköistä vetoa. Ja lisää tulee. Eihän se malta. Tuo laita. Oi herran jumala, mitä noita vaimeanpääveljeksiä oikein vai?